No niin, nyt sitten päästään ajamaan tällä Suomeenkin tuotavalla versiolla, eli 190 hevosvoimaisella TSI:llä. Anteeksi, TFSI:llä, niin kuin Audi moottoria nimittää. Ja tässä on sitten 7-portainen DSG, eli siis Astronicki Audin kielellä. Ja tämä paketti, moottorivaihteistopaketti, on kyllä todella miellyttävän tuntunen. Kyllä lähtee kevyesti koko aika ja se on reserviä mukavasti ja silti tämä on taloudellinen, ainakin paperilla. Mutta en ole syytä olettaa, etteikö tässä nyt kohtuullisen taloudellisesti mentäisi, kun näitä nykyaikaisia bensiinimoottorikehitysaskeleita on seurannut läheltä. Ja tämä ajotuntuma on todella hyvä. Alusta on hiljainen, se on tunnokas, se on reagoiva. Ohjaustuntuma on myöskin erittäin hyvä, laadukas. Vaikkakin minun makuuni niin tämä tehostus on vähän liian runsas, eli aika kevyeksi tämä on tehostettu jopa tässä itselle sopivimmassa Dynamic-ajo-asetuksessa tuolta Drive Selectistä valittuna. Kokonaisuus ajon puolella on laadukas, tämä on hiljainen, tässä on hyvä tuntuma alustassa ohjauksessa, tässä on hyvä reagoiva moottori, todella hienosti toimiva vaihteisto. Erittäin vahva kokonaisuus. Kyllä tällä kokonaisuudella ja tällä niin kuin työn tasolla ja laadulla niin tulee ihan varmasti kauppa jatkumaan kiivaana myös tulevaisuudessa. Ainelainenhan on ollut tässä premium-autojen luokassa se myydyin tapaus, myydyin auto monena vuotena, eli se on peitonut Caesarin, Mercedeksen ja BMW 3-sarjan, ja tällä linjalla, tällä tuotteella kyllä tullaan jatkamaan tai ainakin tullaan olemaan erittäin vahvoja tuossa kilpailussa. Ei tässä ei ole niin kuin hutia tehty, vaan erittäin vahva tuote, joka on taas mennyt kyllä niin kuin joka alueella eteenpäin.